Kaikella on aikansa, myös rahapelaamisessa. Joskus rahapelien tarjoama jännitys voi viedä mukanaan, ja pelaamiseen voi käyttää liikaa aikaa ja rahaa. Pelaamisen keston hallinnassa auttaa aikamuistuttaja, joka muistuttaa pelien parissa vietetystä ajasta. Netissä voit säätää aikamuistuttajan toimimaan 30 tai 60 minuutin välein. Peliautomaatilla aikamuistuttaja ilmaantuu ruudulle 15 minuutin välein. Tuolloin on hyvä pitää tauko, lopettaa pelaaminen tai ainakin tiedostaa pelaamiseen käytetty aika. Jos pelaaminen aiheuttaa huolta, harmia tai pahaa oloa, on syytä muuttaa pelitottumuksia. Lue lisää pelaamisen hallinnan välineistä osoitteessa pelaamaltilla.fi.